Vid midsommartiden då björklöven är fullväxta tillverkas pastyryska. Ett måste för att rena kropp och själ enligt vår kultur. Jo, den är mjukare där. Jo, när man har gjort det här så, fast man gör en knut så blir det inga sådana här pycklor. Men det är ju det att om det finns kvistar så är de i vägen. Det är för hårt där och det går lätt att det knäcks. Det är ju alldeles rätt som till exempel... Ska vi inte ta bort med kniven? Fortsätt så blir det. Meillä on kuitenkin lehikkolaki. Ei se ollut niin oikein seuvoksi. Katso, niillä loppu ruoka kotona, ne ei halunneet niitä. Niin, ja kun mä tarinkin kasuusi katsoin, niin saattaa lehmiä enää pitää kylällä, niin hän pakko. Sitten se sitten meni kauan, kun se jatkettiin sitten pajalla. Tuli tämän kohta. Tämän pojakko pruukathan se normaalisti tehdään tällä lailla. Se panhaa vain tuohon ja sitten kaikki ne jätää tuota. Ja se sanoi, että het oli lähössä justa hauskoi. Silloinhan oli se Luppiovaarat ja Aavasakse. Ja sanoi, että kun het ulos kattoi, niin lehmät oli kartanolla juhannusaamuna. No ei se ollut kuuleko lähteä tuomaan niitä takaisin tänne. Niin ne pojat hävis lähteä tuomaan lehmät sitten tänne. Ja se meni heidän juhannus hauskat siihen. No siinä tuon saattaa tehdä kuinka halvaa. Ja te tiedätte, että tämä oli niinku tähdellinen, että se on, mutta se on kallinen. Oliko Korkeanen Ville, joka tätä... Tulkaapa ja katsomaan. Näinhän on. Kyllä tietenkin.